Se pitää melkein olla koko ajan valossa. Niin, jopa valo kyllä valasi aika siististi. Vittu tuot perseet, joutuu ajattelemaan linnaa ja tulla tänne yhteistulla. Joo, siinä on vaneerilevy tuossa, mutta sinne... Siinä on varmaan pesula alakerrassa. Joo, sinne vaan pyykit viskat. Oh shit. Vitusti. En tiedä, täällä on vaan hiirelty. Aikamoista paskaa. Täyttä paskaa. Viereinen installaatiohuone on paras. Myös vaahtokarkkiteos on hyvä. Koira on yksin autossa. En mielestäni mitään ymmärrä virumaa. Joo. Minä olen ollut töissä täällä, hyvä mennyt, joo. Kato, 5 + 5 + 5 on 550. Voitte ampumalla. Täällä on joku sit päättänyt ammuskella. Mielisairaalassa. Joo, eli täällä toimii siis sähkötkin vielä näemmä. Näin mä sä... Nyt löytyi saunatilat ilmeisesti. Ei vittu, nyt sauna. Sauna lämpimäksi. Nyt kun on tuonut omia lampuja tänne näköjään, saa valoa. Joo. Kyllä. Aika iso sauna. Nyt rohkesi sekin ystävä. Niin on ne hullut päässyt saunomaan sen. Vittu tuo iso sauna. Vaikka tää sen kylpylä ajoo. Hei, kellari, vittu. Missä? Ui saatana kellari. Kellari. Tänne. Täällä pitää kyyristyä vähän. Nyt tarvii valoa. Täällä on nimittäin ne riiviet. Saunatonttien tyyssiä. Näytää sitä isoa valoa. Saunapala. Mitä täällä on? Hypästään nyt täältä varmaan sinne kellarikäynnöksiin. Täällä on nyt ilmoitettu. Täällä on maanjärjestys näköjään. Tää on repeilu lattiaan. Täällä ei lähtemättä kannattaisi hirveästi. Tää jatkuu kuin pitkällä. Ei saa. Täällä on se huolikäytö just nyt voi. Tuolla kiinni. No se loppuun. Eikö tää täällä taloon? Mutta täältä saattaa päästä sieltä toisesta päivästä sinne pääkonttoriin. Saattaa muuten olla. Hei, näyttäkää valoa nyt eteenpäin tästä. Tuija, älä laita koneeseen vettä. Matti tulee laittamaan uutta koneetta. No, Matti ei oo vissiin tullut laittamaan. Ei oo Matti käynyt vissiin rahaa. Tämä on verran. Tässä on ihan... Siinä on verran. Oiskohan tässä ihan verta täällä? Ei se pulloja ainakin vissiin. Se on vaikka ton valu, se on niin paksu, että se on valunut Niin. pullon kylkeen pitkin. Ja sit se on tehnyt sen rinkulon sinne pohjalle. Kyllä näin on. Vittu ei voinut ladata tätä autoa vielä. Paljon. Onks teillä muuten sykkäät kännyköitä? On, kaikkia löytyy. Kato. Aha, saatiin valot. Joo. Mennään tonne. Saavutahan sä numeron valot ja tuu hahtuun. Vittu tää on ihme mesta, kato. Siellä on joku käytävä. Hei. Miksi tuo painemittari on tuossa varoitusmerkin yläpuolella? On vai? Mulla on varoitusnuolo. 30 väriseen mittari, mikä on käytössä. Tää on vähän ylipainella. Joo, niin näyttäis olevan. Terve menori. Osaa kaikko paska. Tää on tapissa vittu! Ota, lähdetäänpäs vittuun. Palovammoja heti vittu. Mitä kävi, kun pistis ton venttiilin? Älä vittu koke. Täällä on nyt jotkut hoitohuoneistot, mut nää on pistetty ihan paskaksi. Jaha. Jos haluatte, niin tulkaa mielisairaan. En odottanut löytyä niin kyllä solariumia täällä. Well, there's your problem. You don't